Tervetuloa seuraamaan tänne meidän uutta ohjelmaa, eli arvaa sana-ohjelma. Meillä on täällä nelikirjaiminen sana tänään, ja tänään se alkaa kirjaimella A. Eli nelikirjaiminen sana ja alkaa kirjaimella A. Otetaan ensimmäisiä arvauksia. Ampiainen. No ei ole ampiainen. Otetaan sitten seuraavia arvauksia. Eli nelikirjaiminen sana alkaa A:lla. Otetaan vinkki tähän väliin. Elikkä vinkkinä, siinä on renkaat. Neljä kirjainta alkaa A:lla, siinä on renkaat. Seuraava arvaus. Ankka. Ei. Otetaan seuraava kirjain. Seuraava kirjain on U. Eli siinä on nyt au. Ja se on neljä kirjainta. Au, brum brum, renkaat. No niin. Nyt voitais ottaa puhelu sitten vastaan. Sieltä tulee puhelu. Terve vaan sinne. No hei, täällä Niko. Neljä kirjainta. A, onko sulla arvauksia? Mopo. No vittu, ei ole mopo, ei oo. Ei oo mopo. Otetaan vielä se viimeinen, toiseksi viimeinen kirjain siihen. Eli siinä on nyt au ja o. Au-o. Mikä voisi olla välissä? Neljä rengasta. Au-o. Herra Jumala sentään, nyt on kyseessä. Au-o. No niin. Viimeinen arvaus. Ei voi mennä väärin. Katotaas. Rekka. Siinä lukee nyt K-O-I-R. Koir. Se on englanniksi dog. Tassuttelee neljällä jalalla. Läähättää. Arvaako joku? No, onko se vaikka traktori?